kommentojen peli on parantunut Jannen vilttiketjukomennon myötä. Tää on vähän sekoitan. No joo, Janne pelaa omalla panoksellaan viltin alla tällä hetkellä. Ihan täysiä vetää, että itse sai sen sivussa pelailla sitten. Ja yksin yrittää sooloilu näköjään sopii mulle, mua on syytetty siitä ja ei turhaan. Osaa ratkaista pelit kumpaankin suuntaan tällä kertaa näin päin. Sillä ainakin niinku Leepo osaa ton filmaamisen sillä, että Kyllä, se huomattiin. hän on ihan sairas, että hän paranee ennen peliä. Ei näin voi tehdä. Siinä on taas tämmönen traktorin oma termi. Ea murot. Jahas, mitä kuuluu? Valaista tätä. No ea murot, niitä vaan putoilee kentälle välillä. Se peli ei oo sun käsissä. En tiedä olinko parempi, ne vaan uppos sisään. Onko nassi? Paha sanoa, mutta kaikki on kokonaisvaltaista. Nasi. Jees, eli murot ratkaisevat tämän. Murot, kyllä siis mä voin lupaan tuoda seuraavaan studiokohtaamiseen muroja näyttelyyn. Saanko tuoda muroja? Saat tuoda mieluusti, kiitos. Niitä on hyvin monenlaisia. On esimerkiksi on infomuroja, pimeitä muroja, ihan kioskimuroja, aamiaismuroja, päivittua muroja. Niitä on enemmän kuin te voitte uskoa. Mä lupaan tuoda teille siis voidaan tämmönen niinku muromemorial esine. Mä voin tuoda. Kyllä mun niitä tuo. Jees, kiitoksia tästä muroesitelmästä. Ja palataan vielä sen verran, että pelin Kalkutraktorin kapteeni Toni Leppälä, hän oli pelissä aivan paskaa. Joo, siis ihan susipassa. Ihan paskaa. Tää on hyvä päättää tämä koordinaari. Kiitoksia. Kiitos. Se on ihan totta, että